varmaan on kohdannut tilanteen, että miettii, että mitä elämä tuo tullessaan lähitulevaisuudessa ja vähän kauempanakin. Niin myöskin minä olen joutunut tämän tilanteen eteen ja miettinyt, ja siellä putken päässä ei mitään ratkaisevaa muutosta näkynyt. Esimerkiksi ajankäytön vapauteen ja taloudelliseen riippumattomuuteen. Sen takia läksin tähän liiketoimintaan mukaan. Näin siinä erittäin suuren mahdollisuuden, joka laadukkaasti tehtynä riittävän kovin haasteellisin tavoittein ja asenne 100 olla mukana tässä toiminnassa, niin antaa mahdollisuuden, että sanotaan vuosituhannen vaihteessa, niin olisi se ajankäytön vapaus ja taloudellinen riippumattomuus, että voi tehdä kaikkea kivaa ja mukavaa silloin, kun huvittaa.